Hei, moikka vaan kaikille, meitsi on Miro ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me pelataan Fortnitea mun 11-vuotiaan serkun kanssa. Sano moi! Moi. Okei, tehdäänkö me yritetäänkö tehdä Skybase? Joo. Okei, me tehdään Skybase. Mutta tässä tulee sellaisia part 2 ja part 4, sellaisia pikkusia pätkiä. Okei, mutta me ei olla vielä päästy peliin, joten... juu. Mä pääsen peliin, jos painaa 3, joo. Mennään sillä. Atte, onko sä painanut 3 itekin? Joo. Eli me päästään suoraan vaan peliin. Mm. Okei, me ollaan pelissä. Missä sinä olet? Ai! Näytä mulle sanssi. Näytä sun tanssi. Hei, kato, mitä emoteit sulla on? Aika paljon kaikkea. Onks sulla toi rosvojuttu? Toi on Gloofy. Toi rosvojuttu tuo ylhäällä, niin se on Gloofy. Tää. 1. Mennäänkö Ei sinne pysty mennä. Jos on toi sininen. Vai pystyykö? Ei, älä mene sinne. Et sä älä mene. Miks? Ei kun ei sinne pääse. Miks? Oota, mä menen tähän. Mun alla on niin mä pääsen suoraan tähän. Sä oot ihan sairaan kaukana musta. Sä oot ihan sairaan kaukana. Täällä on ihan suoraan mulle tällainen kuumailmapallo. Mä menen sinne. Mennään. Joo, yksi jäi. Jes. Täältä saa hullua kamaa. Toinen kuoli. Mä tuun tällä. Sinne. Juu. Tällä pikkusella pomppulaudalla. Mä en kyllä sille pääse. Tulisitko sä mua päin vähän? Kun mä oon ihan sairaan kaukana susta. Joo, kyllä. Jummalkään tulee. Tässä on pelaaja. Ei kun se oli joku botti. Mikä botti? Ups. Atte! Haluamme, että meitä ei silvota, oteta naimisiin tai oteta pois koulusta. Tulet lain tyttö. Kuuleeko sä mua? Kuuletko? Joo, kuulen. Anteeksi, kun tää meni vähän nytten silleen... Mä tapoin jonkun. Mä oon ihan sika, Robi. Tapa Mirosen. Kyllä pakko.
tapoin sen. Mä tapoin jonkun. Tapoin. Mä otan ton. Miro, meidän medali. Tässä on medali. Miro, Kiitti. sen kamera edestä. Ei ne pistä. Anteeksi tyypit. Ette nähnyt vähän. Me vedän vähän medkittiä, kun oli vähän paha taistelu. Hei, rikotaanko toi talo? Tuu pois sieltä, niin rikotaan se. Mä rikon se. Ei tarvii. Wii. Kato, mä heitisin tämmösen jutun. Hei, täällä on toinen merkitti. Hei, täällä on auto, mä lähden sillä. Täällä on sulle tämmönen Mikä? kolikko. Mä tuun hakee se. Mä tuun hakee se auto. Ei! Miro, No, mä menen huoneeseen leikkiin. apua, mä hälytin. Tänne tuli hälytys. Apuu. Mä vahingossa ammuin yhtä työntekijää. Mä ammuin sitä, nyt se seuraa mua koko ajan. Siis missä se kolikko on? Joo, tuolla jossain alhaalla. Me hakee se. Hei, tässä on pelaaja, tässä on pelaaja. Mä tuun auttaa. Minne se lähti? Tässä on joku vessa. Missä? En mä tiedä, mutta se katos. Ai vessa. Joo, varmasti tässä on vessa. Mistä tiedät? Koska se katos se tyyppä. Ootas, se voi olla täällä. Täällä on vankien koti. Täällä on vankila, mitä ei pysty rikkomaan. Säälittävää. Kato, mä menen tänne. Mennään tonne. Täällä on käyty. Mennään tuonne. Ei ku... Tuonne siis. Nää. Kato. Kun tossa on tollanen. Minne mä teleporttasin? Teleporttaan takaisin. Atte! Ja Missä sä oot? täällä. Ja minne sä panit sen koklikon? No se sillä alhaalla. Oota, mä tuun ylös. Mä oon sit aika alhaalla. Jo valmiiksi. Moi! Mä menen katsoo missä se on. Se kolikko. Vaikka puuta, niin me voidaan tässä kaiveis. Mutta mihin sä panit sen kolikon, niin mä voin hakea sen. No se on jossain siellä alhaalla, mutta hakkaa ne puuta. Okei. Ei, siitä ei saa rakennusmateriaalia. Ei voi. Ei. Miten niin? En mä tiedä. Rikotetaanko tää koko rakennus tästä? Onks siellä joku? Tossa. Mihin se kolikko meni? Jes, se kuoli. Minne se kolikko meni? Se mun kolikko. Mä en tiedä, mutta nyt sun pitää hakea rakennusmateriaalia. Ota, mä otan tuon. Tuossa on puuta todella paljon, niin otan vaikka sitä. Joo. Koska jos sä haluat tehdä Skybase, niin sitä saadaan rakennus. Tässä on puuta. Joo, mä menen tätä rikkomaan, tätä taloa.
Mä sainko muuten ihan paljon... Tästä saat tosi paljon kultaa muuten. Älä hakkaa kultaa, vaan sä hakkaa nyt rakennusmateriaalia. Joo, mä otan ton vaan, kun se oli niin hyvä. Joo, mut hakkaa nyt sitä rakennusmateriaalia. Mä hakkaan maata. Miksi puusta kesään kultaa? Mä en tiedä, Venä. Oota, niin täällä on sullekin tällainen sähkötysjuttu, hei. Mä en halua sitä. Mun mielestä mä en oo niin hyvä sillä. Ja mä en tykkää siitä aseesta. Miksi? En mä tiedä. Mäkin tuun hakkaan sunkaan sinne. Ei kun täällä on pelaajia. Mä tuun sinne. Auttaan sua. Okei, mutta täällä on rakennusmateriaalia tosi paljon. Tänne. Tänne tuli tyyppä! Mikä on ihan sairaan hyvä. Täällä on paljon rakennusmateriaalia. Apuu, mä oon kyykys. Mä kuolin. Mä kuolin. Joo, sä pääset kohta takaisin peliin. Miten? No koska mä otan sun kortin. Noin äijät. Mä tapoin jo ton verran. Juu, molemmat kuoli. Kato Miro, mä otan nyt ton. Sitten mä menen tähän ja painan 3 pitkään ja nyt sä pääset peliin. Ihan kohta siis. Mut haen niitä rakennusmateriaaleja. Ei mä en oo vielä pelissä. Nyt sä oot. Täällä on tosi paljon rakennusmateriaaleja. Mä otan ton sähkötysjutun taas itselläni. Okei, mutta ota näitä rakennusmateriaaleja. Mä otan kaikki tavarat, mitä mulla oli. Tossa on 500 puuta nyt. Otan alkuun ne ainakin. Mulla ei mahu enää puuta. Okei, sä et tarvii enää puuta. Sä tarvii vaan niitä muita. Tuu mun mukaan. Tuu tosta tällä. Okei. Wii! Tässä on ton verran noita. Tuossa on metallia noita. Niin Jos. Kiitti. Sitten jos sulta loppuu jotain, niin mä voin antaa sulle. Mulle ei riitä puhuu. Ei kun me tarvitaan tollanen, että me voidaan tähtäillä sitten noita tyyppejä tuolla. Joo, tuu nyt mun takaisin mun mukaan. Tällä. Jii. Hui. Lähetään. Ei kun tänne. Tänne. Mä oon tulos. Joo. Nyt tää siis Skybase. Mutta ota täältä ne raksaa. Ota täältä rakennusmateriaali. Tässä on todella paljon. Ja tossa on todella paljon. Me ottaa vaan ja nyt mennään. Me eka ottaa noin rakennusmateriaalit tuolta. Mistä? Ja sit tuu vasta Skybaseen. Mutta kun mulla on tosi vähän OP:tä. Juu, mä reivaan sua sitten ja teen kaikkea, mut tuu sä nyt tänne, niin me päästään tekemään toi Skybase. Mä en tarvii muuta kuin kiveä. Ei tarvii enää kiveäkään. Häh? Ei, tule nyt Skybaseen vaan. Oi ei. Mä tuun. Mulla on Stormissa ihan sika oltu. Mulla on puolessa HP:ssä. Mä oon puolessa HP:ssä. Joo, ei haittaa, ei yhtään haittaa. Ja nyt tehdään se vaan se Skybase.
Mä tapoin jonkun. En tiedä miten. Mä tapoin taas. Nyt mennään näin. Ei, Miro, väisty, tuu tänne. Näin, nyt mennään. Me ollaan Stormissa koko ajan. Niin ollaan, se ei haittaa yhtään mitään. Nyt sä kuolet varmaan, mut se ei, vitsi, se ei haittaa mitään. Ja kuolet ihan kohta ja se ei haittaa mitään. Mä revaan sut kyllä, älä huoli. Okei, mä oon nyt kyykys ottaa. Mä putosin! Ei! Mä vailla heitin sut ihan sikaalas. Okei. Mut onneksi mä oon vielä elos. No sä oot nyt vielä elossa, mut sä et... no miten me nyt tehdään? Oota, mä voin panna sulle trampoon tohon. En pysty enää. Mulla on trampoliini, mut kun mä en niinku tule sinne, koska mä oon täällä Skybaseissa. No pystytkö sä panee alas rakenteita? No pystyisin, mut se on tosi vaikeeta. Apuu, nyt mulla on 16 HP. En mä enää voi sinne tulla. No voi. Mä kuolin. Joo, nyt sä katot kun meikä pelaa. Ja yritä voittaa. Sun lisäksi on enää 4. Joo, mä tiedän. Ja tais, että ekalla Fortnite-videolta voitettais. Niin se olisi hyvä. Mulla ei oo enää rakennusmateriaalia paljon. Ai ei. Mun pitää ihan just tiputtautua itteni. Mut miten se sitten... Näin mennään sitten alas. Ja miten sä selviydyt? Kato tällä. Sun lisäksi on enää 4. Se voi. Ota se sähkö. Ota sähkö. En. Ota toi kruunu. Ota kruunu. En mä voi ottaa, mä en haluu, kun sit se paljastaa, että missä mä oon. Aiotko sä huijata? En. No miksi sä... Häh? En mä osaa huijata. Mutta miksi sä et halua sitä kruunua, kun sit on parempi voittaa? No ei ole, kato kun sit kaikki pelaajat näkee, että missä mä oon, jos mä otan sen. Yksi kuoli. Voi ei. Voita. Oi ei. Ota se kultainen ase. Nyt mennään. Mulla ei oo yhtään raksaa, ei yhtään. Nyt pitää tehdä näin. Joo! Ei kun merkitti. Se on 1-1, Miro. Hyvä! Tapa, Antti, tapa! Se on siellä. Tapa. Hyvä. Mä kannustan sua. Kato. No niin. Se on ensimmäinen YouTube-video, Miro. Juu. Missä me voitetaan? Toivotaan, että saatte voittaa. Käytetään vaan tätä asetta, koska tällä mä voin uskoa, että me voidaan voittaa. Liketkää, jos ette luule, että saatte voittaa. Laittakaa kanava tilaukseen, jos luulette, että saatte voittaa. Mulla on alue. No niin, se saa tulla. Sulla on ihan pieni alue. Ei se haittaa, mutta kun sä tuolla, niin mä voin ampua sen, kun se tulee.
Yksi vastaan yksisi. Ei kun Matilda. 1 vastaan 1. Se on siellä. 25. Ja voitto! Ja Victor Royal! Ekassa videossa me voitettiin! Atte voitti! Siitä! Teidän takia Atte voitti! Kiitti! Joo. Okei. Eli moikka! Nähdään seuraavassa videossa. Se on moro! Ota.